Joo, tässä taas. Peliteollisuus on ohittanut vuosikymmeniä sitten elokuvateollisuuden niin kuin, no, arvossaan sinänsä. Ja pelien tekeminen on aika muista hommaa, riskibisnestä, mutta myös hyvin tuottavaa. Ja kun on paljon työntekijöitä, niin kaikenlaista tapahtuu sinänsä. Yleisemminhän, mitä peliyhtiöt sinänsä, kun ne tekee pelejä, niin kuin pahantahan on se crunch, niin kuin se rutistus, kun peli halutaan määräaikaan mennessä valmista ja sitten työntekijöitä joutuu tekemään pitkää päivää ja vähän karuimmissa olosuhteissa ja hirvittävässä paineessa, että aina ei tule välttämättä niin hyvää peliä. Eikö se Cyberpunk 2077 vähän osoitti? No, 13 miljoonaa sitten voi. Hyvä kai se mainonta ja muu vastaava kai se kiinnosti, vaikka pelejä itsessään on ollut niin kuin kovin hyvin pystyssä pysyvä ja vähän ongelmia tietyllä tavalla. Mutta tosin muitakin pelejä on, joissa vähän niin kuin määräaika ja muu vastaavasti on vähän rutistettu väestöä. Mutta nyt on vähän tullut vähän oikeudellisempia juttuja, että Activision Blizzard, tai joka Warcraftia ja Overwatchia ja muita on tehnyt sinänsä, niin Kalifornian osavaltio on pistänyt yhtiöoikeuteen. Siellä on kuulemma vähän ikävempiä tapahtuu, että naistyöntekijöiden kerrotaan kohtaavan syrjintää ja seksuaalista häirintää. Ja joidenkin tietojen mukaan siellä oli yksi, joka teki itsemurhan tästä asiasta. Eli tämä ei ole enää pikkuinen, mikä tällainen työntekijöiden puristusjuttu, että tämä alkaa, no kai sen puristukseksi voisi käsittää, mutta on pikkusen karumpiaan tässä vaiheessa. Ja tässä on vähän tullut vähän poliittista sotkuakin kai tietyllä tavalla, koska Activision Blizzard, mähän on tehnyt siitä juttua, että miten sehän esittää homoja ja vähemmistöjen oikeuksia puolustamansa ynnä muuta vastaava. Tosin sananvapaudesta ja demokratiasta ja sehän pännäs sen tyypin, tosi joutui kai vähän perumaan, joka sanoi, että vapauttakaa Hongkongia ja muita, koska se ei halunnut Kiinan kanssa olla, no, Kiinan kommunistisen puolueen kanssa olla väärällä puolella, niin joten oli parempi mennä niin kuin Kiinan kommunistisesta puolueesta tukemaan kuin pelaajia ja sananvapautta tai vähemmistöjen oikeuksia. Että kyllä se suuryritys tajuaa, mitä sen pitää sanoa ja mitä sen pitää tehdä. Joo, no tässä vaiheessa se joutuu sitten vähän vaikeampi, kun se on kotimaassa ja Kaliforniassa tällaiset jutut. Ja sitten yhtiön pääjohtajien hienot puheet kai sinänsä, että ne on kai sellaisia hienoja lausuntoja, että vääristelevää kuvaa tai muita vastaavaa, mutta yhtiön työntekijätkin kertovat, että johdon lausunto on vahingoittanut näitä pyrkimyksiä tasa-arvoon ja ynnä parempiin olosuhteisiin. Eli tämä on nyt pikkusen vakavampi juttu sinänsä. Eli mitä tässäkin opimme? Peliteollisuus, vaikka se tarjoaa viihdettä ja muuta, niin taitaa olla vähän mätää siellä sisällä tässä vaiheessa. Eli se ei ole pelkästään elokuvateollisuudessa, mitä on nähty, ja TV-sarjossa, jossa nähdään myös kanssa vähän niin kuin paskaa siellä taustalla. No, näyttelijöitä yleensä kauniita ihmisiä ja muita, joten jotkut päättää vähän hyväksi käyttää eri tavalla niitä. Mutta kyllä se nähtävästi peliteollisuudessakin on, kun rutistetaan ihmisiä. Mutta valitettavasti se ei jäänyt myös siihen, vaan myös oikeasti hyväksi käyttöön ja muuta vastaavaa. Ja tämäkin on päättynyt itsemurhaan. Eli aika karua sinänsä, että no, jos joku haluaa niin kuin osoittaa, että niin minä osaan poikotoida asioita, joilla on merkitystä, Activision Blizzardin peleitä, pitäkää mielessä, mitä se on tehnyt, niin kuin Warcraft ja Overwatchin. No, jos haluatte oikeasti poikotoida, jättäkää uusimmat pelit ostamatta. Tai ostakaa vasta käytettynä. No, jos niitä käytettyjä pelipaikkoja enää kohta hirmuisesti on, ettei jää vahingossakaan aina sille yhtiölle rahaa. Mutta ehkä tämä niin kuin lopulta pakottaa paljastamaan tällaiset peliteollisuuden ongelmat. Ei pelkästään rahanahneudesta ja työntekijöiden ylityöllistämisestä, vaan myös siellä, että siellä oikeasti tapahtuu aika paskamaisuutta. Tässä kaikki. Jatko.